se ihan... Ui saat! Ah. Tuma pelästyin. The dead man's name was Charles Haberger. I remember him. But are the memories mine or hers? It makes no difference. He deserved to die. They all deserve to die. Mitä? Mä luulin, että mä hallusinoin, mutta se olikin oikeasti. Se oli oikeasti mun perässä. Okei, nyt tapahtui jotain kamalaa. Ja toi ei ollut vielä niin kamalaa, mitä mä... Ei! Paskelee. Vittu. Mä arvasin. Siis nää pystyy ennustamaan jotenkin niinku... Tuli kylmät väreet. Where is Alma? I don't know what you're talking about. Tää on ilmeisesti. Oho. Tietysti. Mitä mä painoin jotain samalla, mä en tiedä miksi tää pausi. Uhkailet sä mua? Help us keep this room clean. Okei. Okay. Tää on tota vesiveriä. Ei tää mitään muuta. Joku pikkutyttö on käynyt vaan sotkemassa. Ei oo löytynyt paperia mihin maalata, niin tota... Niin sen takia. Heti ehdottelemassa siellä alkaa.
sitten seuraavaksi sitten niitä. Niin. Pitää olla tuplapistooli. Vittu! They all deserve to die. Helvetti, mikä toi on? You've got to find a security office and override the lockdown. You stay put this time? On my honor. Hyvin piiloud. Niinku sipsipusseja täällä näin, ja sit se yrittää piiloutua niinku kaktuksen taakse, siis tonkakone äijä. Niinku sohva ja kaktus. Oot sä niinku sitä mieltä, että tää sun suunnitelma ois toimi? Mielenkiintoinen puhelu. Näette sitä? Eikä. Eikä. Tää on kyllä säädittävä kaveri. Ja sit se tyttö on kyllä... No niin, just tää tyyppi istuu. Mä puhuin tästä niinku, tää on oikeesti pelottava. Tää on oikeesti pelottava tyyppi. Pointtimiehellä on aina kyllä aikaa kuunnella heliviestiä. Vittu! Pelästyin tuommoista. Sellaista. Okei. Sellaista. Jokuhan oli oikeasti tehnyt tommosen prankin, niin kun, että se oli mennyt joku nuori tyttö yleiseen hissiin, ja sit siinä oli semmonen niin kuin pieni salaluukku siinä hississä, ja sit kun sinne meni ihmisiä, niin hissistä meni valot pois, ja sit se tuli ulos sieltä, ja tuli valot päälle, ja sit se alkoi kirkumaan hirveästi. Ei pelota yhtään, ei. This Harlan Wade guy has been associated with Earth since the beginning. He's the one that put it together. Tää on jotenkin rentouttavaa. What's going on? What happened to the power? Thank you.
Oh shit. Ne yritti saada mut pelaa Outlastia, mutta... Ei vielä. Ei vielä. Vähän täytyy tehdä tämmöstä siedetyshoitoa. Hyvät refleksit. Nyt tulee katosta läpi jotain ihan varmasti. Se on nyt varmaan vissiin kasvanut teiniksi, kun se on noin iso kokoinen. Tää on paljon kovaa kaveria. Ai, se tappoi sen. Voi ei. Voi ei. Sipsimies. Ei sipsimiestä, ei. No niin, tulkaa vaan. Täältä pesee. Okei, nyt ihan skidisti pelästyin. Ei paha, mutta siis silleen ihan niinku... Kyllä. Olen tässä jo tottunut tähän meininkiin jo aika hyvin. Sellainen.
Joo. Tää on kyllä kieltämättä vähän kuumottavaa. Oi! Miksi mä suostuin tähän?